Karli. Arvaa mitä? No mitä? Mitä? Karli. Mennäänkö vaikka tänään? Varo vähän. Ota Karli lopeta itkeen. Karli lopeta toi. Mennä joo. Mene nukkumaan. Oi, miten söpöä. Lopeta. Mä voin vaikka lähteä kylille. Haluatko säkin mukaan, Karli? Joo, mä tuun. Ihan varmasti tuun. No mennään. Mä samoin vastataan mun pipon. Ei sitä kyllä jymäys kuulu. Ei niin. Noniin, pistetään se päälle. No menen pukkariin. Okei. Tus sit kohta. Joo. Karli, useinhan sä saat sen pipon nopeasti. Niin saankin, mutta tällä kertaa en. No älä sitten pistä koko pipoa. Odota niin, mä koitan vielä yhden kerran. Noniin, tää on hyvä. Okei, mennään Karliin. Ota nyt, Charlie, tuu joo. Mä oon Karli, en Charlie. Tiedoks vaan sulle. Mitä tapahtuu? Onko täällä joku tiellä? Ihmeellistä. Ai. Tytöt ja pojat. Missä Karli ja Haski on? Karli ja Haski meni kylille. Vähän ostoksille. Hyvä on. Kolta, tulepas nyt! Joo. No mitä nyt on satanut? Ei mitään, mennään kylille. Pitää hakea Charlie ja Haski. Ai hyvä on. Mennään. Odota nyt vähän. Hei, tulen pian. No, koskakohan ne tulee? En oo varma. Kyllä ne varmaan kohta kans tulee. Joo, niin ne tuleekin. Niin tulee. Tuleeko ne nyt varmasti, isosiska? Tulee. Ne tulee kyllä. Joo, mennään tänne. Ai. Täällä liukasta. Hei kamut, mä menen nukkuun. Okei. Au. Hei, sulta voidaan nyt ottaa se kaulapanta pois. Au. Tossa se on. Hei, sen tänne. Au. Et mene sinne ovelle. Ei. Au. Ei hiutale, et saa mennä. Hiutale! Hiutale, hiljaa! Pois, hiutale! Mene pois. No, minne me mennään? Me ei kyllä mennä minnekään. Rauhoitu jo. Mennäänkö mekin ostoksille? En mä halua. Mennään jo. Joo.